Aiheitamme tänään. Sähkön hinta on nousemassa reilusti syksyn aikana. Tunnustus tuo jatkossa entistä laajemmin lievennystä rikostuomioon. Venäjän ohjusiskut Ukrainaan kiihtyvät, toimittajamme raportoi Kiovasta. Sää alkaa huomenna poutaisena, mutta illalla etelään saapuu uusia sateita. Tässä 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Yhä useampi törkeään rikokseen syyllistynyt saa jatkossa merkittävän lievennyksen rangaistukseensa tunnustamalla. Ensi kuusta syyteneuvottelujen piiriin tulevat myös törkeä huumausainerikos, törkeä ryöstö ja törkeä ihmiskauppa. Yhteiskunnalle uudistuksen arvioidaan tuovan yli 30 miljoonan euron vuosittaiset säästöt, mutta syyttäjät ja tuomarit pitävät uudistusta vielä riittämättömänä. Laajoja rikosjuttuja voidaan puida oikeudessa kuukausia.